äänen. Tätä pitäisi vielä televisiossa etsiintyä. Hirvittävä jouluhässäkkä on päällä. Meillä on hevonen kengittämätä ja pitäisi porukka vielä Tapanin ajelulle. Meillä on humma tuolla ilman kenkiä tuolla kasinossa. No, ei se auta muuta kuin vaan viihdyttää, kun meillä on parhaat jutut. Tää ei oo muuten meikään veitsi sitten. Tää on tossa tapahtuma. Männä viikolla tuossa yksi poika, niin ajalla aamulla 4 aikaa aamuesta tuossa niin kottinsa päin, niin rengas puhkesi yhtäkkiä. No eihän siinä mitään, mutta kun ei äijällä oo tunkkia. No se ajattelee, että pitääkö kävelymiehenä lähtemään patikoimaan kuule 20 kilometriä kotia. Huomas sitten siinä nurkalla justiin, että siinä pikkunen tönö on siinä ja valo kajahtaa sieltä. No hän ajattelee, että hän no sieltä lainaamaan tunkkia. Pääsi siihen portille, niin kun rupesi epäilemään, että siellähän nukkuu kaikki, kello on 4 jo lapset, herre ja muuta. Siellähän voi pulla vihainen koira purroo persiin, se kuule, tai äijä on puhaalikolla mennyt. Niin se kuule tarttu siitä, otti semmoinen piankokoisen keveän nakkas ikkunasta sisään ja huuta, pidä tunkis perkele! On se kyllä mies sanoo, että se on hullu mies, kun ei auta töitä on tehty.